loimaa aurinkoa. Tänään kannattaa tulla, tai nyt tän lauantai- ja sunnuntai-aikana, niin kannattaa tulla Mikkelin messuille. Täällä on siis vaikka mitä, muun muassa tää hauska Aino ja Reino auto, mutta mitäs täällä myöskin löytyy, niin meillä on tämmöiset ihanat kampaamotuotteet. Meillä on pöydät pursuaa tuotteita ja täällä saa kaikki vitosella. Et jos ei muuta keksi tekemistä, niin tänne kansuu tulla. Ja sitten täällä saa ilmatteeksi tailattua hiuksensa. Tervetuloa. Hyvää kesää.